Hei ja tervetuloa Maahanmuuttoviraston tietoiskuun EU-rekisteröinnistä. Tällä videolla käymme läpi työnantajan näkökulmasta EU-kansalaisen tai hänen perheenjäsenensä työnteko-oikeuden ja velvollisuuden rekisteröidä oleskelunsa Suomessa. EU-maan, Islannin, Norjan, Liechtensteinin ja Sveitsin kansalaisella on rajoittamaton työnteko-oikeus Suomessa heti, kun hän on saapunut Suomeen. Henkilön ei siis tarvitse erikseen asioida Maahanmuuttoviraston kanssa ennen työnteon aloittamista, eikä hän tarvitse erillistä oleskelulupaa. Lisäksi kyseisten maiden kansalaiset saavat aloittaa työnteon heti Suomeen saavuttuaan. Sama oikeus koskee myös heidän perheenjäseniään, vaikka perheenjäsenellä olisi EU- ja ETA-maiden ulkopuolisen valtion, eli niin sanotun kolmannen maan kansalaisuus. EU-kansalaisen perheenjäsen saa aloittaa työnteon heti, kun hän on saapunut Suomeen, jos hänen perheenjäsenensä asuu jo Suomessa. Työnteon aloittaminen ei siis vaadi asiointia Maahanmuuttovirastossa. Vaikka EU-maan, Islannin, Norjan, Liechtensteinin ja Sveitsin kansalaisella sekä hänen perheenjäsenellään on rajoittamaton työnteko-oikeus Suomessa, pitää pitkäkestoinen oleskelu Suomessa rekisteröidä. EU-maan, Liechtensteinin ja Sveitsin kansalaisilla yhtäkestoisen oleskelun raja on 3 kuukautta. Tätä pidempi oleskelu Suomessa pitää rekisteröidä Maahanmuuttovirastossa. Ohjeista siis työntekijäsi varaamaan aika Maahanmuuttoviraston palvelupisteeseen ajanvarauspalvelun kautta. Rekisteröinti on syytä tehdä vasta, kun työnteko on alkanut. Näin hakijalla on olemassa edellytys rekisteröinnin saamiseen. Rekisteröintiä työnteon perusteella ei voi saada ennen kuin työnteko on tosiaalisesti alkanut. Pohjoismaiden kansalaisilla vastaava raja on 6 kuukautta ja rekisteröinti tapahtuu Digi- ja väestötietovirastossa. Jos työntekijäsi tarvitsee henkilötunnuksen, esimerkiksi työn aloittamista tai palkanmaksua varten, hän voi hakea henkilötunnusta Verohallinnosta. Rekisteröinti on voimassa toistaiseksi, eikä sillä ole päättymispäivämäärää. Kuinka toimia työnantajana? Jos palkkaat EU-maan, Pohjoismaiden, Liechtensteinin tai Sveitsin kansalaisen, varmista henkilön kansalaisuus matkustusasiakirjasta. Näin varmistat, että työntekijälläsi on työnteko-oikeus Suomessa. Muista sääntö, että työnteko-oikeus pätee myös perheenjäseniin, vaikka heillä olisi kolmannen maan kansalaisuus. Jos henkilö oleskelee Suomessa pidempään, eli Pohjoismaiden kansalainen yli 6 kuukautta, ja muiden aiemmin mainittujen maiden kansalainen 3 kuukautta, muistuta henkilöä siitä, että hänen pitää rekisteröidä oleskelunsa Suomessa. Pohjoismaiden kansalaiset rekisteröivät oleskeluoikeutensa Digi- ja väestötietovirastossa ja EU-maan, Liechtensteinin ja Sveitsin kansalaiset Maahanmuuttovirastossa. Rekisteröinti tulee tehdä vasta, kun työnteko on alkanut ja on tiedossa, että yhtäkestoinen oleskelu Suomessa kestää yli 3 tai 6 kuukautta. Jos työntekijä ei tule oleskelemaan Suomessa yli 3 tai 6 kuukautta, ei rekisteröintiä tarvitse tehdä. Kiitos mielenkiinnosta ja muistutan vielä, että sivuilta migri.fi/työnantajalle löydät ajankohtaisen tiedon ja myös tämän ohjeistuksen. Jos aiheesta herää kysymyksiä, Maahanmuuttoviraston neuvontapalvelu auttaa arkisin puhelimitse ja sähköpostilla. Kiitokset.